Huomenta kaikki ylästöläiset, tervetuloa ylästöpäivälle. Muutamia muistutusasioita. Ensinnäkin Tolkinkylän ratsastustallin poniratsastus on jo alkanut ja se toimii tuolla urheilukentän puolella. Sieltä löytyy myös muuta tapahtumaa, muistetaan käydä myös siellä. Huomenta. Huomenta, huomenta. Miten se on lähtenyt ylästöpäivä käyntiin? Erittäin loistavasti. Saatiin just kylän parasta pehmistä. No niin, sä oot käynyt jo korkkaamassa pehmiskoju. Kyllä, kyllä. Toivottavasti ei kauheasti jäätelöä. Mitäs muuta odotuksia ylästöpäivältä? Ei mitään. Toivottavasti keli on kiva ja tulee paljon väkeä. Siltä se on hyvä tunnelma aina. Juuri näin. Mitä muuten oot niin aikaisemmin vuosilta ollut mieltä tapahtumasta? Joka vuosta on kehittynyt aina mun mielestä parempaa suuntaa. Että ihmiset on kivasti löytänyt ja tosiaan tunnelmahan täällä on ihan mielettömän hyvä. Kyllä, kyllä. Odotatko illan pääesintöä tai päivän pääesintöä? Odottanut jo monta viikkoa. Juuri näin. Kiitoksia tästä Kiitoksia. Haastattelusta ja mukavaa yhdestä. Kiitoksia. Moikka! Mitäs täällä Ylästökoulun vanhempainyhdistyksen pisteessä valmistuu? Tässä tulee kuulkaas hattaraa. Sujuu jo aika hyvin. Kyllä, kyllä. Vähän karnivaali, tivoli-meininkiä. Ilman muuta. Joo. Onko mitään haju paljon hattaroita on mennyt? Onko mitään heittoa? No kyllä näitä tehdään non-stoppina nyt, että kyllä näitä 10 ja varmaan useampi 100 menee päivän aikana. Kyllä, kyllä. Ihan loistavaa. Mitäs muuta toimintaa vanhempainyhdistyksellä on tänään täällä? No me ollaan nyt keskitytty tähän kerkkojen myyntiin. Sitten meillä on arpajaismyynti, tai oli itse asiassa arvattaisi mennä jo. Ja sitten käytännössä vanhempainyhdistys tässä on niinku organisoimassa tätä juttua, että kaikessa mahdollisessa mukana. Kyllä, kyllä. Eli ilman vanhempainyhdistystä, niin tämä itse asiassa tapahtuma ei tässä ainakaan mittaluokassa olisi. No, olemme aika vahvasti tässä taustalla, kyllä. Joo. Eli ei mitään muuta kuin hattaraa eteenpäin ja työn rauhaa teille ja mukavaa ylästöpäivää. Kiitoksia. Tähän lentää hattara. Mulla on parta hattaras. Joo, näin. Sitä on joka paikka. Huomenta, saako häiritä hieman? Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja mukavaa ylästöpäivää. Kiitoksia. Olen muhis. Hän tietää. Kyllä, kyllä. Kameramies kanssa tietää ja varmaan katsojatkin. Ylässä on parhaat pizzat. Juuri näin. Ja Vantaa parhaat pizzat. Eikö näin valittu myös muutama vuosi sitten? Mä olin täällä 11 vuotta Ylässä. Kyllä. Mitäs teillä on tänään tarjolla? Toi meillä on vain kasvisruoka, toi falafel. Okei. Okay. Se on meidän oma tekemässä toi taikina. Siellä on kekherni, sibuli, valkosibuli ja persiliä ja mausteita ja oma tekemässä. Joo. Eli tuleeko niinku ruula falafeleja? Ruula falafeli. Kyllä, kyllä. Pikku ruula falafeli. Joo, toistavaa. Ja sä oot ollut nyt, tai teidän yritys on ollut nyt joka vuosi, onko neljäs vuosi vai? Täällä. Niin. Oletteko ollut vai? Onko neljäs vai? Joo. Neljä vuotta tää on nyt ollut. Neljäs kerta, joo. Joo. Ei mitään, kiitoksia tästä. Kiitos. Ja mukavaa päivää. Samoin, kiitoksia. Kiitos. Hei, mä oon Ylästökoulun rehtori, eli Erkki Tulkin siirryttyä eläkkeelle, niin oon aloittanut 1.8. Ylästökoulussa. Ja oon viihtynyt todella hyvin. Mitäs minkälaiset odotukset on itse nyt henkilökohtaisesti Ylästöpäiviltä? No, on kuullut paljon hyvää ja odotan, että mä näen tosi paljon huoltajia sekä oppilaita, eli tosi kiva nähdä vanhempia. Ja sitten tätä, että mitä kaikkea on saatu esille. Mä kävin jo tuossa hiekkamaalaamassa mun yhden taideteoksen itse, että musta oli ihana päästä osallistumaan, mä tykkään näpertää sellaista. Että tosi paljon kaikkea kivaa ja monipuolista. Loistavaa, se on hyvä, kun hyvin tehty pohjatyötti kerkee sitten itse päivälläkin osallistua, niin ei tarvitse pelkästään töiden merkeissä sitten viettää, vaikka onkin virallinen koulupäivä. Niin... Totta, totta. Ja sitten tässä on huoltajilla valtava iso rooli, että luokat ja opettajat on tehnyt niin oman osuutensa, mutta että mulle jäi nyt vähän tämmöinen päälle katsojan rooli kuitenkin. Muutamia tuommoisia pieniä yhteydenottoasioita, mutta ei hirveästi. Mm. Jonkun sekin homma on hoidettava. Aivan, kyllä. Huolehtia, että kaikki toimii. Kyllä. Juuri näin. Tei muuta kuin kiitoksia ja erittäin mukavaa ylästöpäivää. Kiitos samoin teille molemmille. Kiitos. Music for your soul.
maistuu hyvälle. Mitäs täällä paistuu? Eli täällä meillä on ribeye-steikkejä, jotka tulee sitten noiden tortillojen sisään. Eli meillä on tässä pohjoismeksikolaista takoa, mikä nyt on erilaista kuin tietenkin Etelä-Meksikossa. Pohjoisessa syö pääasiallisesti tosiaan vehnätortillaa ja meillä on kotona tehtyä vehnätortillaa ja salsaa ja sitten lihaa siihen sisään. No, onko iskälle ja äitille parempi fiilis ylästöpäivistä kuin toukolla? Jos saadaan metrillä kuva. Eli pihaltahan meiltä löytyy erilaista ruokatarjottavaa plus erilaisia luokkien buffetteja. Sisältä löytyy esimerkiksi Ilmailumuseo Suomen minifaneja, Ylästön Marttoja. Pihalla on myös Pakkala Palloseuraa, fitnesskymiä, hyvinvointistudio Puroa. Ja sitten tuolta kentän puolelta löytyy sitten Tolkinkylän ratsastustallia, tankkiautoa ja muuta raskasta kalustoa. Löytyy myös pihalta löytyy vanhoja autoja. Muistakaa ostaa, syödä, arpoja, kaikkea. Kiitoksia ja mukavaa päivää. Tervetuloa nyt ensimmäistä kertaa näin epävirallisesti näille päiville käsittääkseni. Kyllä mä odotin, että silloin pääsis lähtemään. Vaimo pidättiin jo aamulla, tulee nyt myös sutkemaan sinne. Loistavaa, loistavaa. Pitäähän sitä aina yksi ylimääräinen direktori paikalla myös olla. Kyllä, kyllä. Mikäs nyt on fiilis, kun nyt tosiaan ensimmäistä kertaa nyt ei tarvitse olla järjestelmänä osapuolella, että saa olla ihan vaan tälleen vieraana. Niin. No musta on hienoa, että tämä aikanaan syntyi tämä systeemi. Tässä on niin monta ihmistä ollut tekemässä meidän koulun lisäksi. Ja näkee, että tämä pyörii edelleen, niin tämä on huikea. Tämä on ollut niin tärkeää tälle kylälle tämä yleisön kyläjuhla. Ja tämä ei ole pelkästään koulun asia. Tässä on ollut mukana niin monta tekijää, jotka on aikanaan saaneet tämän aikaa. Ja näkyy, että tämä vaan paranee. Loistavaa. Juuri näin tässä keskusteltiin aikaisemminkin henkilöiden kanssa kyseistä asiasta. Niin mutta mitäs omat odotukset nyt tietenkin, kun tämä on tosiaan, painotan tätä, kun tämä on erilainen tapahtuma nyt henkilökohtaisesti, niin mitä nyt on niinku no, itsellä tuli, odotukset? Mä tuli pitää hauskaa. Juuri näin. Kesken. Loistavaa, juuri näin, niin kuin suurin osa moni muukin. Kyllä. Mites on niinku edellisenä vuosina, onko se mennyt enemmän sitten työmerkeissä vai siinä onko joutunut? Siinä on aika paljon pientä säätämistä koko ajan. Hauskaa se on ollut silti, mutta sen päivän jälkeen on vähän puhaltanut aina. Juuri. Mutta kiitoksia ja erittäin mukavaa ylästöpäivää. Kiitos sinulle, hyvää jatkoa. Kiitos. Hyvä, loistavaa. Mitäs Essi on mieltä tapahtumasta? Ihan ehdottomasti Ylästön vuoden tärkein tapahtuma. On. Odotatko dingoa? Ihan hirveästi. Onko sifonkin huivi taskussa jo valmiina? Unohtu kotiin. Herra, joka ei hirveästi esittelyä kaipaa. Neumann featuring Leave It Boys. Mun mielestä on ihan mahtavaa, että tämmösiä hommia järkkäällä. Tänne pääsee sitten oikeesti noin alaikäiset tsiigailijat. Kyllä, kyllä. Nehän tossa eturivissä olikin. No, joo, siis mua ihan yllätti, että niin kuin noin moni tuli. Siis alaikäinen. Ottaa huomioon kuitenkin, että milloin dingo on ollut. Niin kuin suosituimmillaan. Kyllä. Mites rokkarille tämmönen yhden päiväkeikko, miten se toimii? Tää on ihan hyvin. Sanotaan, että tekee välillä ihan hyvääkin. Mahtava fiilis keikasta, kiitos. Ja kiitos hyvän yleisön. Siis tää oli ihan niinku pari, niinku, kun mä oon tehnyt niinku dingojen kanssa niinku nyt pitkin kesää, me ollaan tehty 14 tosi isoa festivaalikeikkaa tuolla ihan ympäri ämpäri. Ja meidän festivaalikierros päättyy Espanjaan Fuge Festin lokakuussa dingo kanssa. Ja mä vaan tuossa katsoin, että tämähän oli niinku joku parempikin rockifestari. Kädessä kuljemme, hello, hello.
kiitoksia! God bless you! Siellä on kiva lavalla ja se on tuommoista riemukasta ja varsinkin kun joku jaksaa vähän hymyilläkin välillä, niin huomaat, että rock ei ole maailman vakavin asia. Loistavaa. Kiitoksia tästä haastattelusta, että pääset jatkaa rauhassa. Kiitos. Jonon lyhentämistä nimmareiden osalta. Kiitos. Tää on näitä päästötodistuksia. Tää on paikka, missä lapset ja lapsenlapset ja vielä meidän lapsenlapsenlapset. Kyllä, niin, kyllä. Niin.